ayuda a la vida va. Olita recuerdos que han yo problema. Tota muuta maulua, ja tulvat kotiin nukkumaan. Ensin meitä oli vaan pekujama, sitten siihen tuli pari tyttöä. Peku tunsinen, mutta minä en, niinpä tilasin yhden oluen. Tutustuin, mutta siihen paljaan ihastuin. Ja loppuillasta sanoin, ei, meisempä teille kultasin. Hän vastasi minulle silmillään, juudan näin ja lähdetään. Annoin ovimiehelle vitosen, koska olin niin iloinen. Aika kaukana, aivan kaupungin laidalla, mutta maksoin taksin tietenkin, koska herras pienet tekee niin. Sitten mieleni rohkaisin ja häntä herraski suutelin. Hän vei minut sisään lempemme pesään ja sai minut onnesta sekaisin. Heräsin, kattialta vaatteeni keräsin. Juuri kun joku tuli eteisen, näin yövöllä sormuksen. Sain sekunnin aikaa miettiä, jotakin sopivaa selitystä. Mutta katsoin parhaaksi kuitenkin, juosta niin kauas kuin jaksaisin. Ja kilometrin ainakin juoksin Haagin kaupunkiin. Sitten pysähdyin ja pukeuduin ja jatkoin kävellen